pelottaako se, että kaikki keskustelut on netissä? Just toi. Ja ihmiset voi ymmärtää teet väärin, jos ne haluaa. Te olette vähän niin kuin allekirjoittanut sen. Sepä se, me ollaan laitettu itsemme sinne. Niin kuin me ollaan periaatteessa, me ollaan haavoittuvaisia nyt, kun me ollaan internetissä. Me ei saada otettu sitä takas. Me ollaan puhuttu tosta tosi paljon. Joo. Itse asiassa, koska samalla tavalla, vaikka musta on ihanaa jakaa asioita, niin. Ja se on tosi kiva. Ja mun mielestä meillä on hyviä mielipiteitä asioista, mutta sitten kun on ihmisiä niin erilaisia, jotka voi nähdä sen asian aivan eri lailla. Ja just se, että kyllä nyt tietenkin meidänkin ajatukset muuttuu, niin, kun me kasvataan, että mitä mä ajattelin jopa vuosi sitten jostain asioista, niin on nyt muuttunut. Mm. Niin just se, että okei, että jos mä sitten en enää ajattele niitä samoja asioita välttämättä sitten vuoden päästä, ja joku sitten on silleen, että hei, no sä sanoit tän, niin sä oot nyt tää. Niin sitten kun me ollaan puhuttu siitä, että me ei haluta lokeroida itseämme mihinkään. Mm. Että sitten meidät on helppo lokeroida, no okei, sä oot nyt tämän tyyppinen, koska sä puhuit asiasta näin. Mm. Että se on niinku ehkä se, on, kyllä siinä on pelkoa, siinä on semmoinen tietynlainen pelko. Mutta sitten kun me puhuttiin myös Jasidan kanssa siitä, että sit jos me saadaan niinku, vihakommentteja tai jotain, että miten me sitten käsitellään sitä. Mutta toki meillä on toisemme, niin meillä on vertaistukea tässä näin. Mutta et se, että voitte soittaa mulle kanssa. Don't worry about it. Sitä ei tapahtunut. Mutta sä olit sanomassa kuitenkin. Niin, siis vaan sitä, että koska me tiedostetaan se, että niin paljon kuin meitä on ihmisiä, niin paljon erilaisia mielipiteitä. Ei tämä miellytä kaikki. Ei kaikki ole samaa mieltä. Sitten kun me vaan ymmärretään se, niin sitten jotenkin sitä on helpompi sit myös käsitellä. Me muututaan, että mekin, miten Jassukin just sanoi, että me muututaan koko ajan. Niin olisi nyt ihan kauheata, että someone would hold it against us. Että me ei niinku ole se, että no sä et sanoit näin, niin sä et saa enää muuttua. Mutta musta tuntuu, että nykyään on tollaista kulttuuria, sellaista cancel culture. Että tuodaan esille jotain asioita, mitä joku on sanonut 10 vuotta sitten. Ja silleen, että no, se ihminen on varmaan muuttunut aika paljon sen aikana, että me ollaan kaikki sanottu tyhmiä asioita joskus, tai ei enää mietitä, tai ollaan kehitetty siitä ajatusmallista, mitä on ollut joskus. Että ehkä semmoista ymmärrystä ehkä sit ihmisillä myös se, että ei asiat ole aina vaan, että kerran sanottiin näin, niin se tarkoittaa, että sä oot nyt tätä koko loppuelämän.